Eli me ollaan Säästömartissa Iivisniemessä Espoossa. Ja meillä on täällä 7 kuilun työmaa ja niistä on jo osa tehty ja vielä olisi vähän jäljelläkin. Että siinä on ollut iso työmaa kevästä asti, että mennään jo syksyä kohti, niin tässä on monta kuilua tehty. Tämä meidän projektihan lähti tammikuussa liikkeelle ja nyt nämä uudet hissit, mitkä alkaa olla nytten loppusuoralla, eli 2 rappusessa on enää asennukset käynnissä, jonka jälkeen sitten koko projekti on niin kuin kalkkiviivalla. Varmasti herää semmoinen kysymys aina tässä vaiheessa, että miten tämä niin kuin on mennyt tähän asti, kun ollaan näin lopussa. Tämä on mennyt yllättävän hyvin. Eli sanotaanko tälleen, että kun meillä on hyvä pääurakoitsija plus myöskin aliurakoitsijat, niin meille siis itse asiassa tämä on työllistänyt hallitusta hyvin vähän. Ja meillä on 108 asuntoa taloyhtiössä ja asukkaita yli 250 suurin piirtein. Niin ei oikeastaan minkään näköistä tämmöistä negatiivista ole tullut niin kuin hissien suhteen. Kun nyt ajatellaan, että kyllähän se rassaa, kun meilläkin on 6 kerrosta per talo, niin se on aikamoinen kävely sinne ylös, mutta hyvin hienosti on asukkaat suhtautunut tähän. Eli hyvin positiivista on tullut kaikkien osalta, jotka täällä nyt on pyörinyt täällä taloyhtiön pihalla ja tuonut kamaa ja vienyt tuonne hissikuiluihin. Ei, siis sanotaan näin, että ainakaan mun korviin ei ole tullut mitään negatiivista, mikä on todella yllättävää. Olen kumminkin ollut näissä linjasaneerauksissa julkisivuhommissa mukana ja toisissakin taloyhtiöissä. Aika hyvin toiminut, pitää nostaa ihan lakkia siitä.